uskon, että nyt on just oikea hetki tehdä tämä. Meidän koko Suomen yhteiskunta on muutoksen edessä ja myös koulujen on niin kuin vastattava tähän haasteeseen. Tehdään ja kokeillaan ja siinä on mukana just ne oikeat toimijat, eli koulut, opettajat, oppilaat, kaikki yhdessä tekemässä. Supersau is in because we really care about education. And of course that it gives us pride that this project is coming from Finland, which is the place most of us call home. But at the same time we also see potential for the impact on a global scale. OP haluaa yhteisöllisessä roolissaan olla mukana tukemassa suomalaisen yhteiskunnan kehitystä pitkällä aikavälillä. Ja siinä nähdään, että nuoret ja koulut on avainasemassa. No, entistä enemmän meidän pitäisi pystyä kehittämään niitä siihen, että ollaan rohkeita ja ideoidaan, innovoidaan ja ollaan luovia. Ei vaan odoteta, että meiltä kysytään, vaan haastetaan ja ollaan valmiita niin keksimään uusia ajatuksia, joilla maailmaa sitten mullistetaan. Kouluihin olisi tosi tärkeää tuoda fiksulla tavalla tämä digitaalinen oppiminen niin kuin luontevaksi osaksi sitä opetusta. Tämän lisäksi lapset tulee tarvitsemaan tosi monipuolisesti esimerkiksi vuorovaikutustaitoja, ongelmanratkaisutaitoja ja semmoista laaja-alaista ymmärrystä. Varmaan tärkeintä on se, että pysyy tässä kehityksessä mukana, että oppii hakemaan tietoa ja omaksumaan tietoa, oppii sen tyyppisiä taitoja, joilla pystyy sitten kehittämään sitä omaa osaamistaan jatkossakin. Me saataisiin meidän nuorista niin enemmän uteliaita, kyseenalaistavia, haastavia, että he kysyisivät, olisivat aktiivisia. Ja sitä kautta, että miten me pystyttäisiin luomaan tällainen hanke tämän sisällä, jossa nimenomaan kannustettaisiin siihen, että kaikki lähteekin oppilaista ja heidän innokkuudestaan. Ja haluaisin nähdä yhdessä tekemistä. Se on tosi tärkeää, se yhdessä tekeminen ja jakaminen ja sitä, että ollaan myös avoimia ulkopuolelta tuleville ideoille ja sitten kuitenkin uskalletaan rohkeasti tuoda siihen mukaan sitä omaa ajattelua. Education is something that is really important for the whole Supersau team and the reason for that is that we really see it as the foundation for a well-functioning society. Toivotaan, että tämän 100 koulua -hankkeen myötä löydetään niitä ideoita, jotka edistää suomalaisen koulujärjestelmän kehitystä. Ja sitä tavoitetta, että meillä olisi jatkossakin kaikilla suomalaisilla lapsilla ja nuorilla pääsy maailman parhaan koulutuksen piiriin riippumatta asuinpaikasta valtakunnallisesti. Siinä mielessä oli tosi luonteva jatko meille, että lähdetään tukemaan laajemminkin, miten suomalainen koulujärjestelmä seuraavatkin 100 vuotta on paras kaikista.